Leclerciltä toi. Max, can you let Russell through, please? Let Russell through. No, I was ahead. My advice is to let him through. Niin. Just let me off the road. But that's the rules. Oi, osuma tulee! Ei voi olla totta, nyt hölmöilee. Nyt hajoaa kontrolli, yksinkertaisesti hermokontrolli. Eli ensin tuo Lambiasen viesti, että hänen ohje on, että päästä Russell ohi. Max nostaa jalan kaasulta, on päästävinään, mutta sitten oudosti vähän niin kuin yliaikaisin siirtyy kaasulle ja sen jälkeen osumaan Russellin kanssa, että ei viekään tätä suunnitelmaa loppuun saakka. Erikoinen tilanne ja samaan aikaan kenties on ollut siellä radioliikenne käynnissä ja hajoaa vain nyt keskittyminen. Ja nyt päästään jo vähän oudossa paikassa tälläkin kertaa. Jako menee sekaisin vain Max Verstappenilla tässä aika kovassa ja oudossa tilanteessa. Ensi osuma Leclercin kanssa Lambiasen kehotus päästä Russell ohi. Mielestäni Lambiaselta viisaita sanoja. Se ykkösmutkan tilanne oli se, että siinä valui vaan käsistä toi tilanne. Katsokaa Nico Hülkenberg.